Hui, minkälainen oli. Siinäpä ei tarvinnut sen kummempia alustuksia täältä niin kuin juontikselta. Mut hei, erittäin mukavaa lauantai huomenta. Onko se nyt, mikä se on? Lankalauantai, vai mikä? No, kumminkin pääsiäinen. Mukavaa pääsiäistä, hyvää pääsiäistä kaikille. Joku lankalauantai vai mikä se nyt onkaan. Mutta kumminkin, täällä on kuulkaas aikainen Gale napannut tuota pieniä mällykäisiä. Huntin pistin ja tuplattu melkein. Ei nyt ihan, mut melkein. Ja ihan semmoisella maltillisilla panoksilla. Ja näin ikkäästi. Joo, eilen oli vähän semmoista pientä matala lentoa niin sanotusti näissä pelilöissä. Mut. Jospa ne tästä piristyisi pikkuhiljalleen. Ja näin päin poikkeen. No niin, siellä olisi kaksi valmiina. Ei, toi ei ole oikein kyllä nyt. Hetkinen, päästään tonne. Älä anna black holeja. Sieltä tulee yhdet, mutta ei tää ei. No. Pitäis 40 saada. Ei minnekin. No saattiin 40, vähän ylikki. Nyt älä anna sitä black holea vaan joku muu ja semmonen kunnon kimppa tähän jonnekin keskelle. Niin se rullaa sitten kerralla tuonne bonaariin. No niin, supernova ja semmonen 10 wildin kimppa tähän keskelle. No ei ihan tullut 10 wildin kimppa. Tää hyyty tähän näin. Jep. Ei ihan tullut 10 wildin, melkein. Almost. Juu, heräsin tossa jo. Ai, mitähän se oli kello? Olisiko ollut vähän ennen 7. Jotain puoli 7 välillä. Niin. Ajattelinpas kokeilla, että minkälaisella fiiliksellä ne on. Pelit heti näin. Heti aamu. Aamu tuimaan. Aamu tuimaan. Jospa tässä ihan kotiutukseenkin päästäisiin. Otetaan vielä parikin tää kiekka. Noin. 7000 kertaa panos on maksimivoitto. Niin kyllähän se sitten voi suota semmonen kotiutuksen tynkä jo olemaan, jos semmonen luikahtaisi. Siinä vois olla hyvinkin jo kotiutuksen makua. Nyt täytyy, no joo, en sen tarkemmin avaa, mutta erittäin paljon kiitoksia hienoista kuvista, mitä mä oon saanut. Todella paljon kiitoksia. Mä oon kyllä mieltä lämmittänyt. Tosi paljon. Tosiaan, klikkujaa. Todella paljon kiitoksia. Piristää aina. Saa kyllä veden lentämään silmistä.
Eikä ihan niinku surun takia, vaan ihan ilon takia. Tosiaan. Mutta mikäpä olisi sitten seuraava peli tosiaan. Käydäänpäs kopasemassa Wild Framesia. Ja 60 senttiä, pikaspinnit, veke, parikit kiekkaa, okidokia, rigged. Ja ensimmäisellä, kattokaa ekalla. Ei purkku. Siellä oli valmiina. There was ready one wild. Joo. Kyllä. Oi, nyt kun sinne... Tiedättekö tämmönen kolmen setti, kun olisi tässä keskellä valmiina. Kolme wildia tässä valmiina. Ja sitten wildcard. Ja tänne päälle vaikka toiset kolme. Kuuden kimppa tähän. Tosiaan niin. Sillä voisi lähteä hurluttamaan. Hurluttamaan tämä ympyrä niinku aikamoista vahtia eteenpäin. Kovoo meininkiä olisi sen jälkeen kyllä. Wild card. Kyllä vain. Taas. Miksi et lauo? Silloin kun täällä on näitä wildeja valmiina, niin tarvitsis wild cardin. Wild cardin silloin. Otetaanhan parikymmentä vielä. Tälleen, näin tämä wildcardi ei kyllä hirveästi niinku tuota tulosta, kun siellä ei ole valmiina niitä wildiloisia. Tosiaan. Tää ei johdu minnekään. Nyt tähän semmonen ylläri, tänne näin. Niin. Todella tärkeä. Pääsimme Transformeriin, joka ei tee yhtään mitään järkevää. Big Win saatti, mutta ei bonaari. Bonukselma ei oo menossa, mutta Big Win tuli. Jihaa! 13 jyrmelöä. Jätä tämä tähän. Noni, ja nyt sit tänne wildcardi, tähän näin, tänne. Ei mepponaari. Ei. Quick win, but no bonus. Unfortunately. Ja tök. Kuka ties? Kahden päähän jäi. Kuka ties? Gale ties. No, sieltä jotakin. Parempihan se toikki on kuin ei mitään. Odottakapa hetkinen. Minäkä pääsen hakemassa semmosen chup-juoman. Mutta se ei ole olutta. Eikä lonkeroa, eikä mitään alkoholipitoista, vaan ei tullut, prkkulee, vaan limeä. Anna semmosen vinkin, limejuomaa.
reunassa. Toi ei oo hyvä. Tommonen pitäis tohon keskelle saa. Ei oikein lähtenyt rullaamaan niinku piti ja pitäisi. Ei. Ei minnekään. Seiskaan jonkun verran. Nyt tuli kanssa big win. Mutta tääkään ei oo kyllä bonaariin menossa todellakaan. Big win tuli heti kun äänet otin pois. Ui ui. This is not bonus. I can guarantee it. Pientä trollausta. Tosiaan kolikko. Bonus saatiin, mutta eihän siellä ole niinku mitään. Ei kerta kaikkia. Kertoimia ei ole ollenkaan. Varmaan todella mahtava bonaari. Kertoimia ei ole ollenkaan. Joo. No, jotakki. Eile oli kuoppajaispäivä ja tänään nyt ees jollain lailla rullaa nämä pelit. Mutta pointtia oli se, että äänet pois syystä siitä, kuunnelkaa. Kuuluko? Yritin työntää kyllä tuonne sisälle tuota keppiä. Elikkä Pepsi Max Lime Maximum Taste No Sugar. Kyllä nyt niin kuin meinaa vähän olla semmoista tekemisen meininkiä Wild Frames pelissä. Mutta tää ei kyllä johda minnekään. Toitanpa vielä 10 tarkistuskiekkaa ja sitten vaihdetaan gamea. Tuplat tuohon saldoon nyt vielä, niin sit voisi olla semmoinen kotiutuksen paikka. Mutta nyt kuulkaas vaihdetaan peliä. Katsotaan mikä siellä olisi seuraava game. Tää oli suht koht hottina. Noin. Mennään vähän niinku nyt väärässä järjestyksessä. Elikkä eka Reactus 2 ja sen jälkeen vasta perus pöntön puolelle. 60 senttiä, noin, ja parikit kiekkaa, parikit spinneroista. Ai. Mutta näin, nämä hommelit vaan etenöö ja etiäpäin männöö. Joskus näin häviää ja... Joskus näistä sitten voittaa. Eli oli semmonen pieni suvantovaihde. Tai ei suvantovaihde, vaan suvantovaihe. No, oli miten oli. Nyt tästä sitten vaan tohon pisteen vasemmalle puolelle, vitosen ja pisteen väliin, 0. Se olisi niinku plan. Niin. Se olisi hyvä juttu. Tämän pönttön puolella taidetaan olla vähän vielä aamuunisia. Vaikuttaa sille. Jotenka me taidamme nostaa kytkintä ja siirtyä tuonne peruspönttöön. Käydään sielläkin katsomassa, että onko
aamu-unisuutta vai joko on kolmisilmäinen mutteri herännyt uuteen aamuun ja päivään, Virki. Niin, ja sitten täytyy sen verran sanoa, että minä juon myös vettä ihan aika paljonkin. En elä pelkästään Pepsi Max, vanilja, ei kun tuolla, anteeksi, Coca-Cola, vanilja tai sitten Pepsi Max, lime, limppareilla. En. Juon vettä. Paljon. Mut tässä on hyvä pelilöiden tiimellyksessä ja ohessa hörmätä tommonen tölkillinen. Meidän suut on vaan ruveta kuivamaan, kun tulee höpöteltyä niin paljon tässä. Minkähän aikaa tätä on kestänyt jo? Olisiko parikymmentä minuuttia varmaan? Ja tää on kolmonen. Ei ihan kolmonen, mutta todella huono joka tapauksessa, niin kuin yleensäkin juurikin tuossa kohtaa. Kolmen pötkylä ei riitä minnekään, emme saa edes tuota. Siihen hyytyi nimittäin juurikin näin. Käydäänpä sitten vähän muitakin pelejä kutkuttelemassa. Wild Wheelilla voisi olla jotakin hyötyä, koska täältä on luhari tulossa. Thank you. Luharin saamme, mutta se tulee olemaan todella surkea. Tiedän jo nyt. Ei kerta kaikkiaan minnekään. Ei ihan big winia saatu, melkein. Ei paljosta jäänyt kiinni. Se on muistaakseni 20x panos, kun tulee. Tai vähän sitten niinku, tai 20x tai yli, niin sillä on big win. Oranssihan siinä olisi jonkun verran, mutta sotkemassa on näitä muunkin värisiä kuvioita. Niin se taisi olla. 20x, niin se on silloin big win. Huge win. Niin pitkään mä painelen tätä, että tullo kuulkaapa epävakkoja. Seuraava epävakkoja. Tossa on hiian pelaatta. Siinä ois ollut nyt epävakkojalle paikka. Kunnon pötkylä. Wildi viilolla voisi olla jotakin. Sieltä olisi ollut tulossa nimittäin herkkujen herkkua. Pitäisiköhän vielä vähän aikaa torkahtaa. Ei vittu, ihan tuntuu, että... Noni. Tää mistä oli 12 perästä? Ai ai ai. Nyt sit Wild Wheelta. Harmi, kun ei kaiva tätä näin. Harmi. Noni. Mikä se olisi? Eikä riitä minnekään. Täällä on aina näitä muita sotkemassa. Sinistä ja pinkkiä ja vihreitä ja... Ei riitä minnekään. Siinä olisi ollut pienen mällykäsen paikka, mutta... Ai niin! Seuraava epävakko ja piti lopettaa. Perkele. Nyt muitten pelienkin. Yksi vielä. Okay.
Sitten kuulkaapas luikahdamme Starlight Princess-pelin ihmeelliseen maailmaan. Joo. 5000 kertaa panos. Maksimivoitto. Volatiliteetti on aika korkea, eli tiedossa on... on tota... tiukkaa vääntöä. Sitten 30. 30 kiekkoa. Noni, heilauta sauvaa. Sieltä voi nimittäin tipahtaa. Oliko siinä, että 500x tota, semmonen kerroin juttu tähän näin. Ja siihen aina tipahtaa joku kerroinsysteemi, kun tämä heilauttaa tätä sauvaa. Heilauta. Et heilauta. Noni, nyt olisi 90 senttiä. Eli euro. Heila lauta. 2 katteria tipahtaa, kiitos. Noni, nyt se heilautta. 4x. Eikä osumaa. Of course. 4 katteria tarvittaisiin. Silloin tulisi booneri. Heilauta. Noni, nyt heilauta. Heilauta, hyvä. 4x. Oi vai voi. Se 500x mollukko, kun tuohon tipahtaisi. Ja tämä sekoitusvoitto olisi hyvä, oikeasti hyvä. Tämä on vielä 30. Tyyli joku pari 3 euroakin. Ja sitten tulisi se 500x mollukka. Eihän se muuta tarvitsisi. Tällä panoksella 60 sentin betsillä, niin eikö se ole 3000 euroa niin kuin maksimivoitto? Niin se taittaa... niin se taittaa olla! Minä tajan vielä pikkusen aikaa kyllä torkasta. Ihan tuntuu, että ei niin kuin ajatus juokse yhtään minnekään nyt. No nyt tipahtaa se yksi katteri siihen, come on! Ai. On tässä ainakin semmonen aika menevä musiikki, jos ei muuta. Noni, heilauta. Aika semmonen on tota... näin aamun musiikiksi, niin melko raflava. Oho, 6, nyt lisää. Ei. Big win! Hyi hitto, kun olisi nyt tipauttanut se 500x tuo. Noni, eikä osuma, 10x. Tää on vielä 10. Sit vaihdetaan peliä.
peliä tosiaan. Noni, sauva. Ei heilahtanut. Heilauta. Ei hei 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 hei. Hei, ei hei hei. Ei sit. Joo. Katsotaanhan muitakin gameja. Valitse volatiliteetti. Pelaa Olympuksessa, pelaa Hadeksessa. Kumpiko näistä nyt kannattais ottaa? Mennään nyt tällä sitten vaikka. Erittäin korkea. Saattapa olla, että ei sitten voittoja ihan mahdottomasti näy nytten, kun on toi erittäin korkea. Tai sitten jos näkyy voittoja, niin ne voitot on varmaan sitten aika hyviäkin. Katsotaan. Pelihän on Zeus vs. Hades, God of War. Paljonkohan tässä on maksimivoitto? X määräinen. Toivottavasti selviää. Pystyyhän noita muuten tulemaan, mikä toi Wildi-homma, niin sille, että niinku useammalle riilille. Joka riilille tommonen. Ching, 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 ching. Mitenkö se painetaan tämä korkea? Tässä varmaan vähän helpommin tulee voittoja, mutta ne ei ole sitten ihan niin hyviä kuin toi toinen. Ehkä. Mistäpä näistä tietää? Muuta kuin pöntöstä. Pöntöstä tietää kyllä. Siinäpä olisi ollut vähän vielä lisää Wildeillekin ehkäpä tilausta. Kyllä on pakko nukkua vähän vielä. On niin semmonen tosiaan olo nyt kyllä, että pikkusen aikaa vielä torkahettava. Ei saakeli. Kokeillaan vielä jotakin muutakin peliä. Päätämme kuulkaapas tämän pelisession Rise of Olympus 100 peliin. Tosta noin ja parikytä kiekka. Ja mä rupeen sen jälkeen kyllä vähäksi aikaa vielä muutaman tovin vielä torkahan. Ei tää syttää. Anteeksi, ei saa kirjoita. Oi ai. Se ei riitä minnikään. Rise of Olympus, huntti.
Mutta hei, minä toivottelen kaikille äärimmäisen mukavaa pääsiäisen jatkoa. Onko se nyt sit se lankalauantai taitaa olla? Ja viikonlopun jatkoa ja sikäli mikäli pelailette, niin todella upeita, hienoja, massiivisia bonareita, kotiutuksia, voittoja, JNE. Toi oli toi Wild Frames, noin niinku äkkiä mietittynä, niin ehkäpä lämpöisin peli. Ja näin. Mutta ei tämä on kummempia kuulkaas tällä kertaa. Minä rupean vielä pikkuseksi aikaa tuossa. Hyi saakeli. Pötkälleen ja sitten pakkailen tämän videon ja pistän näkyville. Jos jotakin kiinnostaa katsoa, toivottavasti. Toivottavasti. Niin. Tällä lailla. Eeppistä. Lukiko sinä, että eeppistä? 4,41 €. Mitä sinä lukit? Epicness. Niin. Katsellaan kuulkaapas tossa sitten vaikkapa ensi viikolla tai viimeistään ensi viikon loppuna huhtikuun ensimmäisenä weekendinä, että mille tuulella ne pelit on sitten. Tai jos ensi viikolla minä nyt saisin tehtyä sen ruokavideonkin vihdoin ja viimein. Mutta hei, nyt jaarittelut sikseen. Mukavaa pääsiäistä, pääsiäisen jatkoa, viikonloppua, viikonlopun jatkoa kaikille. Ja mahtavia voittoja, kotiutuksia, upeita bonareita teillekin kaikille, ketkä pelailette. Näihin kuvin ja tunnelmiin. Vieläkö sieltä? Ei luikahtanut. Ei, vaikka kuinka yrittää. Jokohan minä saisin vaan videon nyt loppumaan. Jännätään tämä vielä. No niin, näin kuin ne tunnelmiin. Burr, jentes.